No niin, ja nyt meillä pitäisi olla tallennuskin päällä. Eli tervetuloa, meikäläinen on Virtain. Aloitetaan tässä Resident Evilin läpipeluuta ja striimissä mennään. Katsotaan, mitä saadaan aikaa. Mitä kai me painon? Mä en nimittäin katso, mitä me painoin tuossa. Eli tosiaan, joskus pienempänähän me on tänne perspelin pleikka ykkösellä pelaa läpi. Siitä on aikaa. Resident Evil. Vaikka kuinka ja paljon. Me varmaan mennä laaja kuva. Me en oikein tiedä, mikäköhän tää ohjaaja on. Mennään originaalin. Tekstitykset totta kai, muuten me en tajuu mitään. Laitetaan varmaan tosta. Otetaan toi välistä. Kummalla sai enemmän itemeitä? Oliko se miehellä vai naisella? En muista kyllä yhtään. Kyllä me miehellä mennään, eikö niin? Miehellä mennään. Nopeasti katon vaan, että toivottavasti ei tapahdu mitään hävytöntä. Noin. Joo, eli kaikki näyttää hyvältä. Alpha team is flying around the forest zone, situated in northwest Raccoon City. Ääniä ihan vähän alemmasia. Mennään näin. Tää näyttää toimivan tosi hyvin. Bizarre murder cases have recently occurred in Raccoon City. There are outlandish reports of families being attacked by a group of about 10 people. Kenille hei, hyvää ilta. Tervetuloa. Were apparently eaten. Oliko Kenny ikinä pelannut Resident Evil? Vähän nyt laittaa hiljaisemmalle tosta. Bravo team's helicopter was a derelict. Toi toimii. Kaikki toimii. Ai ai! Me silloin joskus tän pelasin läpi pleikkari ykkösellä. Mitäköhän me on ollut? Onkohan me ollut alta 10? On me varmaan ylästä, alasta. Joo! Tää on live. Onks tää live? On tää live. Tolle chatille mun pitää ehkä tehdä jotain, koska hei. Mehän voin tota... Yes. Kyllä. Täällä mennään ja ryskätään Sampalle. Hei, hyvää iltaa ja tervetuloa. Pitkästä aikaa iltastriimiä. Ja Toni Pille kans. Silloin pienenä muistan, että tää oli melko niinku jäätävän näköinen. Nythän tää oli ihan hirveen näköinen. Uhuh. Nyt on nippi vähän rauhoitus siellä. Katsotaan, onks tää pelottava. Hyvä tään, että sanoin ainakin. Itellään täällä on niin valosaa, että pitäisi pelata pimeässä. No, äänet on aika koval vielä. Laitetaan pikkasen pienemmän. Chris, this way. Ei oo itellä. Itellä ei oo näistä mitään vaikutusta. Pelaako pimeässä vai ei. Ehkä tunnelma olisi kivempi. Olipa kiva. Toi jää näkyviin harmittavasti tuohon. Pitääkin ottaa pois noin tuommoiset. Haudet Pocketille, hei. Hyvää iltaa ja tervetuloa. Pitkästä aikaa iltastriimi. There are only 3 STARS members left now.
Captain Wesker. Joo, toi Jill and myself. We don't know where Barry is. Joo, täällä on niin valosaa täällä sisällä nyt, ettei niinku mitään tolkua. Right? Barry. Where's Barry? He's... No. Ei, parru ei kuollutka, se on siellä taistelessa. I'll go and check it out. All right. Jill and I will stay and secure this area. Oma heikkoushan on jäätävä nopeus, eli jää näissä jumi. Se on niinku enemmänkin. Yeah. Enemmänkin heikkous, eikä vahvuus. Mennään nyt tappaa parit zombit. Miten sitä muuten ohjaa? Ai niin, mulla on nää vanhat tankkikontrollit. Ai helvetti. Mites tää pelaa? Oi. Aha. Joo, tää menee näin. Mistä tää juokse? Väärä nappi. Aha. Noniin. Tosta. Ei oo vaikee ohjata. Olisiko pitänyt ottaa ne toiset kontrollit? Ai miljoona. Eikö miljardin katsoja? No siinä olis. Saankohan me tän tapettu? Mistä tää lyö? Tosta, no niin. 1000 miljoonaa. Tää taitaa olla sama kuin pleikka ykkösellä aika lailla. Tää ei oo sama kyllä. Tää on sama. No niin, pistetään se jätkä nippuun, tulles tänne. Minne se huitas? Hei. Minnes nyt, hei, mistä me saan sen pois? Eihän me nää mitään. Nyt. Herra jumala. Ei oo hirveet nappi. Saatana. Kuole. Ei se kuole, saatana. Se tappaa minut. Dead. Joo, miten. Vähän näytän, miten nopeat latausajat tässä on. Eiköhän ne saa tota... Eikö tonne mä jäätiin Iitan kanssa silloin kerran tuolta? Se alkaakin alusta. Koitetaan kuitenkin noit uusia ohjauksia. Ei noista tullut mitään, en taju mitään noista, kun päässyt karkuun. Ei pystynyt sidestepata. Noniin. Olisiko ne ollut oikeet? Oikeese? Ei se varmaan ollut oikeese. Ja pystytään hyvin skippaamaan. Tässä tehdään semmonen virheetön kooste sitten YouTubeen. Niin näähän ei haittaa mitään. Iita leikkailee näitä sitten pois täältä. No niin, nyt päässä aloittaa. Nyt meillä on oikeat napit. No niin. Onneksi ei pitkältä tarvitse. Hei, vähän! No niin. No niin, nyt alkaa tapahtua. Siis nyt tätä pystyy niinku ohjatakin. Haluatko Iitu nähdä sen uudestaan? Haluhan se. Nyt nähdään se uudestaan. Katota. Jos nyt kuolla, niin sit on vähän laki.
Pientä pingi. Oho. No perkele, mä päässä siitä. Tulee se tänne. Huti! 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 Vois sano tosta. Kuole helvet! Paljon se kestää! Siis mitä ihme? Paljon se niinku kestää? Yes! Kuoliks se? Verta pitäis näkyä. Ei näy. Pari tonne lamautta. Noniin. Ja pien kyljystä, vaikka se tota, hyökkäs mun kurkkuukin. No ei se mitään. Nyt pateja. Ammukset. Kenetti on kuollut. Okei. Sieltä saadaan vähän filmi. Tökitää tota. Varmuus. Täältä tultiin. Tänne mennään. Okei, mennäs Veskerin luokse. Tänne. Iita sit vähän huutelee siellä, minne piti mennä. Mulla ei nimittäin mitään mielikuvaa. Oliko se tuolla ollut herppi? Mä en nyt muista. Ei kai se. Kirjoituskone. Jos kuollaan, niin voi aloittaa tosta. Olis pitänyt ehkä toistepäin äsken tehdä. Ei me ehkä kirjoiteta. Oon me tainnut Killin Flooria kokeilla. Sellainen mielikuva. Mielikuva kyllä. Oho. Wesker? Jill? Where did they go? Se, että on hauskaa ja hyvää, se voisi olla ihan jees. Noni, nyt saadaan ase. Meillä on pistoola. Ja 15 kutia. Nyt vaihdetaan se. Mennään tunne, unohdetaan tuon pistoola, eikö tuon puukkohommat ja... Okei, tonne. Tässä varmaan ottaa joku kerta. Okei. Missä oli kartta? Tuolla. Ylhä tosta. Okei. Ja sainko me kartta jostain pikanappula? Oi. Mulla on pikanappikartta. Nyt katsotaan monta kutia vaatii tää zombi. Eiks täällä oo zombia? Mitä ihmettä? Nää on varmaan turhaa mutinaa. Okei, äkkiä ylös. Montas kutia meillä menisi? 5. Noniin. Saatiin se zombi tapettua. Mikä toi olikin väärä? Me luulin, että toi oli se ovi, minne piti mennä. Okei.
miksi me nyt joku kokeilematta? Minnäs meidän pitäisi mennä? Onko se siitä eteisestä sinne ylöspäin? Elikkä mitä siis huone, jos siellä on jotain, niin siellä on ton huoneen, ja muistan ton vasemmalla, missä on toi kirjoituskone, niin siellä oli se parikin esin, että mennään tänne ylöspäin. Joo, ja mennään kokeilemaan vähän ryskyttää tätä ovea. Mikäs tää on? Aha, se. Täällä on muuten zombi, jossa. Oi perkele! Munille. Ja karkuu. Ja kertaan vielä. Ei saatana! Nyt! Ja Fiverille kanssa, hei, tervetuloa. Me ollaan muuten aika kuolleet. Paljon meillä on? Mä tuolla pislaan lähtee eteenpäin. Joo, se oli. Me ollaan kerran jo kuoltu tässä. Me luulen, että ne on huijaa. Täällä eteen näköjään mitä. Joo, toi me otetaan. Tarvitsis vähän herppei saa. Minnäs tän? Mä luulen, että tässä kuollaan monta kertaa vielä ennen kuin päässään kunnolla aloittele. Siis mä en tehnyt täällä ylhäällä mitään vai? Muuta kuin otin osumaa. Mennäs takas tänne. Ja se eka zombi, se kesti varmaan 7. Onks siellä joku ovi kans? Jääks mut jo nyt kattomatta joku ovi täältä? No tossa. Mennäs tänne. Nyt täytyy sanoa kyllä, että olisi mennyt vähän niin kuin ehkä ohi. Tää näyttää lupaavalta mesta tänne. No ne. Totta kai se on lukossa. Hyvä kun nuo omat jalat tai askeleet tulee pikkasen jäljessä. Missä mä oon täällä kun... Ai naisella on helpompi. Okei, tänne joku nuoli. On menee jotain hyttysiä. Mennäs tänne. Mitäs me saati? Oi jee, haulikon paukku. 6. Meillä ei vaan haulikko. Se on vähän nyt huono. Katsotaan sitten karttahommaa. Okei. Tuonne eteenpäin. Eikö siis... Emme ole nähnyt mitään itemeitä. Emme ole nähnyt mitään patsaita. En ole nähnyt mitään. Okei. Tää nyt voisi sanoa, että pikkasen hankala. Tännekö pitää mennä? Tää nyt ollaan täällä junttu. Eikö se on tossa? Tuolla nuolella eteenpäin. Okei, täällä ei tee mitään. Oota, menen tonne. Nyt meidän pitäisi harrastaa linnoitustaktiikkaa ja jäädä johonkin huoneeseen linnoittautumaan, eikö meidän kannata täällä juoksennella ympäriinsä. Kuka tänne on sytyttänyt nämä kynttilät? Niin, minne? Oikealle huoneeseen.
tonne vaan. Mennäs tänne sitten. Jos me nyt kuollaan, me aloitetaan tää alusta. Tääkö on se patsas? Vai mikä patsas? Mistä me puhutaan? Okei. Siis voiko me vetää tätä? Helpot kontrollit. Aina ollut sitä tollasen random kamerakulman ystävä, se on niinku parasta. Päästäänkö me tosta jo yli? Hei, mitä? Kartta. No nyt alkaa tapahtua. Tää nyt ei antaa vaan mitään infoa siitä, minne pitää nyt mennä. Tuolla ollaan käyty. Käytävällä vasemmassa on huono. Siis siellä missä me tapettiin sitä zombia, ekaa zombia. Niin siellä. Mennään sinne sitten. Täältä tarttis kyllä vähän kaljaa. Me tarttisin ammuksia ja herppiä. Tänne siis. Me miettii, kun me on joskus tän... Me on ollut 10, 11, kun me on pelannut läpi, 12, ehkä 13. Oliko tää nyt mitä? Täällä, täällä oli kyllä herppi jossa, eiks ollut? Oh shit, minne me mennään? Tapan sen heti, joka on tässä. Ha! Oh shit, toi herää henki tosta. Missä on se ovi? Ei ku käy tässä saatana. Jori, tervetuloa. Noin. No ei sit tapahtu mitään. Olisiko niitä pitää kompata jotenkin? Käytä tässäkin. Yksi kuolema jo. Olis pitää laittaa kuolemaan laskurit kans tohon. Toi herää tosta henki. Miks tähän... Miks tässä on ollut jotain? Laitetaan nyt puukkoja tapetaas. Tässä on mulla 6 luttia jo. Nyt käydään vähän kokeilemaan. Tchap, tchap. Oho, huti. Tchap. Tää on kiva. Lyönnistä vaihtuu kamerakulma. Hei, mitä? Kato! Näin. Ja nyt on millä mällä. Oho, väärä nappi. Nyt mennään täältä. Ja nyt tietysti laitetaan. Laitetaan se ase myös käteen. Näin. Ja sänne. Ja sit katsotaan vähän karttaa. Okei, ylös. Alas, ylös. Vähän alas. Vähän ylös. No... Tää muuttuu lennosta nää kontrollit. Pelaan siis uusituilla kontrolleilla, ei niillä tankkikontrolleilla. Niin mä saan ekan kuolemaan ja sinne zombi tappoi minut sinne käytävällä. Olisiko toi puukotuksen paikka? Ei, se ammuta. Oho, se oli joku muu. Mistä se tulee? Tuleeko se täältä? Ei, täältä. Oh shit. Täältä.
ja päähän. Headshot. Entäs tää? No, se on kuollut. No niin, nyt meillä on aika hyvä. Oi, siinä on toinen herppi vielä. Otetaan sekin. Näin me saada sit. Montas kutimeen, on väärä, kutimeen meni. Hehe. Me tehdäänkin kikka kutonen. Mä ammutaan kerran. Eikä ammuta, me mennä tappaa joku zombi. Mun muistetaan, että tässä huoneessa on toi herppi. Oliks toi se, miltä mä ammuin pään irti? Oli varmaan. Okei, ehkä me mennä tonne vielä. Mennään tänne huoneeseen. Ei me mennä. Mennään tänne. Tässä mitään on. Saanko me Iita repässä tän nuonsa omia? Otan. En mä edes muahu mulle. Oh yeah. Kultainen nuoli. Ja paukkuja. Jos mulla nyt ei olisi noit saatanan ripponeet, saaks me tiputettua nuo ripponet johonkin? Totta kai me saa, miksen me sais? En saa. Okei! Okay. Oho. Lukossa. Hei, me saatiin se auki. Miks me muuten saanut tiputettua ne? Okei, nyt me ollaan täällä yläkerrassa. Tuolla on niinku tekemistä. Tuolla oli tavara. Hei, tuolla oli joku muu ovi, minne me voisin mennä. Mennäs takaisin. Vai oliko se mistä me tulin? Se taisi olla kyllä se, mistä me tulin. Tuolta ylös. Alas. Joo. Sieltä me tulin. Nyt siis meidän pitää löytää se laatikko, minne me saa laitettu tavara. Saiks me muut? Niin, mulla jäi vaan toi ammukset tonne. Joo, mennään sinne ulos. Mulla jäi ammukset. Sen nuolenhan me sain. Ja nyt kun pitäis miettiä, kummat me olisin ottaa. Olisinko me ottaa sen nuolen vai ammukset? Me olisin laittaa ammukset kyllä mukaan. Mutta tästä. Täältä. Yes. Jotain nyt pelata tän tuolla tytöllä läpi. Koska aika alussa... Mä olin siellä huoneessa, mistä tuli niitä koiria. Sen mä muistan. Ja nyt en muista mitään tämmöstä, että mä oon heilunut täällä missään ulkona. Nuorena miehenä. Tänne. Jouks me erikseen laittaa sen tänne? Totta kai me joo. Ai eikö se mene tänne? Minne se menee? Ai pää irti. Ootas. Ai väärä. Mun olisi pitää tutkia sitä. No niin. Arvatkaas olisinko juossut tässä taas pitkän matkan. Mulla olisi ollut nuoli. Ja sit mulla olisi ollut, mä olisin kokeillut sitä tohon. Ja sit se ei olisi mennyt. No niin, nyt mä pääsen tänne sisään. Mm-hmm. Kuulostaa aika tuoreelta, että mitä täällä tapahtuu. Tää on joku putseripaikka vai?
Mulla pyörii aina. Me en pysty keskittyä, jos on hiljaa. Mulla kuuluu ihan pikkasella musiikit. Me löydetään mitä. Hei, niin mun pitää löytää täältä joku juttu. Kyllä jos on oman keskittymisen haluaa pitää, niin kyllä pitää pelata. No tossahan oli joku tämmönen. Mitäs mun tääkin tutki? Katsotaas mitä se... Siis mä kuulen tän... Tää on aika kovalla itellään kuulokkeesta ääni. Okei, täällä ei varmaan tee muuta. Mikäs toi on? Mikäs toi arkku on? Miks en muista niinku mitään tämmöstä? Okei, nyt me saatiin joku kirja täältä. Tuolta me ollaan nyt käyty, tuolta me ollaan käyty. Toi oikea alakulma oli se zombikoira, sen minä muistan. Tästä tulee tällaista ees taas juoksua. Mä avasin sen. Eiks mä avannut kirja? Siis mä katoin sitä. En mä tainnut avata sitä. Tääks tää niinku... Noniin, ai täällä oli takapuolella tämmönen. Voi herra jumala. Oliks tää muka näin kryptinen peli silloin? 7 sivu Oltermanni, se on hyvä. Mut en mä tätä kyllä tällä äijällä oo pelannut. Minnes me sit pääsen? Näkeeks tät karta? Nyt me pääsen tänne ihan selvästi. Ei olla vieläkään muuten niitä tallennettu. Käväs tallentaas. Nyt meillä on tota hyvät. Ja tää muuten juoksekin automaattisesti. Tää ei tuolla vanhoilla nappuloilla juossu automaattisesti. Tässä oli tää kirjoituskone. Tuo on hyvän kuulonen tuo kello tossa. Laitetaan ton päälle, niin... Noin. Mehän aloitettiin tätä Iitan kanssa joskus vuosi sitten pelaamaan. Mulla on taas tyhjentynä, en mie muista tästä pelistä mitään. Nyt se tää toimi, noin. No päästääks mä... Täällä avaimella menee täältä eteenpäin. Kokeillaan se. Oliks Jori pelannut tätä? Okei, tänne mä tapettiin toi yksi zombi. Okei, armori. Täällä mä ei taittu käyväkkä. Täällä on hissikuilu. Kato, hirveä säkä. Sandwich. Täällä kuuluu, että joku tota luiruilee ympäriinsä. Lisää paukkui. Hyvä, niitä tarvitaan.
haulikon ammukset nyt pitää saada jonnekin. Okei, siinä on ukkeli. Onks nää nyt perkele kuolleita vai mikä näistä nyt on? Vähän kärpäsiä huidot. Huidos vähän alaspäin, noin. Tot pakaroille. Okei, no. Ehkä meidän pitää ottaa vähän hittiä, niin me saadaan tota herppejä pois. Tää on elossa. Helvetti. Se on. Okei, tarvitaan voimaa siis. Tää ei hyödyttä meitä nyt ollenkaan tää paikka. Täällä on avain ja täällä on lipas. Nyt mulla on kahdessa paikkaa noin lippa. Okei, siis joku nyt ryömi. Minä puukotin ton saatana jo tosta. Tosta yksi vielä. Hyvin kuuluu selässä tuo rutina. No. Suole tulos. Helvi. Okay. Ei helvetti, miten noi kestää noin paljon? Ja saatana! Nyt riitti. Nyt riitti. Ei otetakaan muuten tätä vielä. Otetaan tämä. Sitten otetaan tämä. Nyt niitä tuota mausteet haluat. Miksei nää lippaat voi olla niinku yhdessä? Niinku toi on niinku tavalla... Nyt mä juoksentelen täällä puol kuolleen. Mutta niinku mä sanoin, me puukotin niitä zombeja, sitten ne päätti yhtäkkiä herätä henki. Nyt me päässääks tänne? Ei. Okei, tää oli tää armorimesta. Päässääks me tänne? Ei. Eli jos mulla on taskut täynnä, me on kuolemaisilla. Ja on se herppi. Niin mie en saa otettua sitä herppiä. Noniin. Päästäänkö mä nyt tänne? Tänne nä... No. Kysyisikö se sille? Toi on lukossa. Mikäs mesta tää on? Okei. Tonne me ei halutakaan näköjään mennä. Kuulosti sellaiset se mesta. Käyn nyt kokeile ihan huvikseen. Onks toi yksi ovi auki? Tämä näin. Okei. Tää on, eikö tää oo se koirapaikka? Nyt meillä ei oo hitpointteja ollenkaan. Eikä ammuksia. Ei tää ei oo, tää on se koirapaikka.
tehdä sikajuttuja ja juostaa täällä. Karku. Ei täällä mitään koiria tuu. Tommien muisti. En tiedä, oliko tuossa aikaisemmassa mitään. Ja muistin, että tuolla olisi koiria. Minäköhän me nyt meni? Samaan paikkaan. No niin. Nyt mennään hakemaan. Mennään tänne. Okei, mennään takaisin sisälle. Kuulosti sellaiselta mestalta, että en ihan vielä halua mennä sinne. Eihän toi ollut se haulikkopaikka, mistä me saan haulikko, mutta emme voi kantaa sitä. Taidettiin viimeksikin Iitan kautta, että pelata tällä miehellä. Olisiko ollut näin? Kuinka lähellä? Ei me tänne sitten mennä. Tossa. Okei. Okei, siinä. Tää zombi tappaa minut. Nää me sinne asti pääse. Okei. Tuleeko täältä ikkunasta joku näyttävää sellaiset? Missä me on? Ja luulee, että tällä miehelle ei kyllä selviä täällä. Tsep. Ja Kapulle, hei, tervetuloa. Onko se nyt tästä tonne oikealle? Voisiko siellä olla? Muistanko me jo väärin? Kokeillaan. Saahan ne inkripponit nyt helvettiin tuolta meidän varasta inventaariasta. Ja zombi! Ahdistaa minut tänne nurkka. Tapas se! Kuole! Yksi vielä! Lyö sitä sillä tikarilla. Kuoliko se? Mistä kuuluu toinen ääni? Yläkerrasta. No niin, nyt alkaa tapahtua. Etään on haulikon paukut tonne. Noit ammuksia. Ripponeet me tarttaa vielä. Mikäs tää on? Ja laitetaan kans tonne. Oliko Iita niin, että arkun sisältö on niinku joka arkku sama? Oliko tässä mitään semmoista? En muista kyllä yhtä. Tää tonkin ammukset nyt tonne. Käytetään toi spray. Ja taas toimii, hyvä. Sitten tallennus. Tallennus. Ja
Joo, niin sit mun kannattaa tunkea noita tavaroita tonne arkkuun. Noni. Tää jää jotenkin juntturaa. No okei, se tossa noin. Joo, elikkä nyt otetaan tosta herpit matkaa vielä tonne arkkuun. Tuolta. Tonne. Tää on vähän tällaista ees takas säätämistä. Sitten ne ripponit sinne arkkuun takas. Tehdäänkö niin, että jätetään puukko pois ja otetaan ammukset tilalle? Nyt meillä on 30 Kyllä me opetellaan puukko nyt käyttää. Nyt on tota tallennuksesta. Nyt voidaan opetella käyttää puukko. Tossa taitaa olla yläkerrassa joku zombi, niin me käyn hoitaa sen puukonka. Siis me valehtelematta voin sanoa, että tota, saa lyödä tuota zombia joku 7 kertaa tällä puukolla ennen kuin se kuolee. Tuleeko se rappuset alas? Ei tule. Tosta no. Tulee se saatana. Se oli toka lyönti. Tästä. Kolmas, neljäs. Kuti. Kamerakulma. Viies. Kuues. Seitsemäs. Kahdeksas. 9. Juostaas tänne päin. Onks noin harmaalla noin mihin mä pääsen? Vai onks ne niinku... Kuuluuks täällä mitään ääniä? Nähän pystyy yhdistellä. Mitäs mun näistä kannatti yhdistellä? Kannattiks punaista yhdistää? Kyllä, me nyt vedetään se punainen tohon noin. Saiks tän yhdistettyä tohon noin? Missäs me on? Okei, no täällä me ei tehdä mitään. Nyt käydään taas siellä varastohuoneessa tunkemassa tavaraa arkkuun. Mulla on kyllä niin huono tästä näin. Tätähän meidän kokeilu. Mennään tonne. Vie noin herpit arkkuun ja sitten lähtee tonne toiseen suuntaan. Okei, ne tekee jotain siilu. No niin, me muistan, että jotain tapahtuu. Mä kyllä voitais pitää jos täys hiilu, niin mukana. Yksi tavara siis mahtuu. Yksi tavara. Meillä on 2 avainta, 1 tavara. Niin kuin tää tämän pelin ehkä se huonous oli. Että jos ekaa kertaa pelaile tätä. Okei, no ei siellä meillä ei ole ovenkahvaa.
Niin sä et tiedä, mitä avaimia sä kantelet. Sit sä juoksentelet täällä näin. Sulla on taskut täynnä avaimia. Ollaanko me oltu täällä? Ei olla. Okei. Mennään sitten tänne päin. Niitähän tietää hyvin nää. Okei, tota noina. Onks tää zombi? Tiedät kaikki hyvin. En muista niinku tästä mitä. Hei, kato ammuksia. Ja mikä toi on? Mitä mun pitää tutki? Koirapilli vai? Ii, teksti. Helvetisti tekstiä. Koirapillin käyttöohjeet. Tääkö mun tutkii sitä koirapilliä? No katsotaas nyt se koirapilli, että jääkö sieltä mitään tutkimaan. Joo, tää, joo, tosta menee ilma sisään ja se tulee ulos. No nyt se on tutkittu jo näköjään kahteen kertaan vielä varmuudeksi. No niin, sit mennään tänne. Se on myrkytetty koirapilli. Tuliks me täältä? Eikö tässä ei ollut ovenkahvaa? Tämähän on tää... Pitääks mun vie se koira... Niin, nyt minä taas tiedät. Pitääks mulla olla se koirapilli mukana vai ei? Ei kuulu ääni. Okei, mennäs tänne. Okei, mennäkö? Mennäs tänne. Okei. Ja mennä sinnekö? No niin. Ja nyt me ollaan täällä ekas käytävässä. Tai täällä. No niin. Pääsenköhän me nyt... Mihinköhän me nyt pääsen? Hurjaa jytinää kuuluu tuo... Hop. Missä käytävässä oli jotain? Oho, väärä nappi. Oliko siinä jotain, kun minusta siinä ei ollut mitään. Me mennään sitä räpläämään uudestaan. Pystyykö näitä siirtää? Ei. Paskaks tosta? Ei. Tää on niin epäselvän näköinen. Mie en näkö tääl mitään. Voisko täällä jotain? Okei, täällä oli tämmönen. Missäs meidän seippihuone nyt oikein oli? Se on kyllä ihan tosta nurkan takana, eikö se? Vie se koirapilli. Koirapilli nyt ainakin sinne. Sen me muistin, että se kun tapoit nämä zombit täällä, ne ei respawnaa ennen kuin tapahtui joku tietty... Ne tuli uudestaan kyllä, eikö tullut? Mutta ne ei tuu ennen kuin tapahtuu joku tietty juttu. Sen verran jotenkin mulla on mielikuva. Okei, okay, elikkä... Mie en tiedä yhtään mitä tällä kertaa, kun tää on pakko melkein kantaa mukana toi avaimen raato. Nyt haetaan se kirjainen tai mikä lehti se on, sit katsotaan vähän mikä se on, sit tuo se tänne, sit juossaan jonnekin, sitten huomataan, että me tarvitaan se lehti, sit me juossaan tänne, sit me haetaan se lehti, sit me juossaan sinne, sit me mennään tänne.
Tää on vähän tämmöstä turaamista kyllä. No tää on ollutkaan mikään lehti. Ui, mitä? Mitä me alettiin polttaa? Saanko sen auki? Olihan se joku. Mä en tuolla tee mitään. Vie sä nyt sinne arkkuun sitten. Sitä vaikka tarttee jossain tuolla. Mulla on noin 30 kutia ainakin, 40 kutia, 45 kutia jossain tuolla lattialla, kun mä en saa niitä lippaita mukaan. Nyt me ei tuolla muistaa, miksi tää jäi kesken. Jääköhän tää tällä herkkusienien kerääminen, että juokset jonnekin, otat esine ja juokset takas, otat esiin. Me jätetään mitään nyt pistoolia paukut tonne, me ei niillä tehdä kyllä mitään. Tää on puukkoruni. Hyvin hoitu, 9. Aha, mulla ei ollutkaan kun noin kulittua. Saahan 2 tavaraa. En mä kyllä hiilullakaan välttämättä tähän mitään. Me ei oteta osumaa. Sen voi aina ottaa yhden osumaan ja käyttää sen. Noniin. Ja minnes päin meidän sit pitäis mennä? Ja nää oli nää armor karvet jutut, niin ei mennä sinne, mennäs tänne. Sit varmaan tänne. Ja nää on kans näitä armor juttuja, joo. Noni, nyt me ollaan täällä. Jäiks mul tonne huoneeseen joku juttu, mitä me en saanut? Ammuksi, eiks jää? Pitäisikö mun... Helvetti, pitäisikö mun mennä hakemaan uudestaan? Mä voisin sanoa, mulla ei mitään hajua, mitä mun pitäisi tehdä. Tonne jäi pistoolin paukkuja tonne. Käydään nyt hakemaan ne pistoolin paukut esiin. Niinku ei tässä ei oo niinku käynyt. Mulle ei tullu mitään niinku. Keräällään nyt vähän ainakin paukkua. Niinku mulle mitään haju. Niinku tässä ei oo auennu mitenkään. Muuten tätä työnnetään. Aha. Ei työnnetä. Työnnetäänkö toiseen suuntaan? Mikäs siellä on? Jes. Okei, okay, täällä. Pystyykö me tätä työntämään? Eh. Täältä. Täällä oli paukkuja. Pölliks me? No mieluummin Ghost and Goblins. Nyt mulla ei ole kyllä sitä pistoolia. No siinä sentään mennään eteenpäin. Tää niinku ei aukea nyt itellä. Otas tuolta vähän. Vähän limunaatia. Miks mulla on puukko tossa
rinnuksissa. Eikö mulla olekaan kädessä se? Oh. Täältä. Mennään tänne. Tätähän me ei käyty äsken läpi. Tää näyttää mukavalta. Saatana, mikä sieltä tulee? Perkele! Helvetti, päästä nyt irti siitä! Saatana irrottaa mun koko käden! Helvetti! Eikö tätä saa rämpytettyä mitenkään irti? Nyt tarvitaan ehkä jo... Herra Jumala. Tapoin sen. No niin. Mun pelityyli ei tää menee näin. Tää on tällainen kokeileva keittiö niin sanottu. Aha, okei, saaks me ton... Okei. Mun varmaan kannattaa viiä nyt tää... lannotesäkki, eiks mitä en saa täältä? No... Toi koira juoksee tuolla. Tuleeks sieltä toinen koira mun päälle? Ei tu. Okei. Mitäs vikaa tässä mun pelityylissä? Okei, nyt pitää sit löytää taas jotain. Onko me täällä huoneessa käyn? Eiks tää tuu zombi täältä altaasta? Mä huidoin jo vähän valmiiksi. Tapetas. Oi. No lyö nyt, saatana. 5 ilmasta osumaa. 6 ainakin. Selkä. 2. Minne se meni? Helveti. Kuvakulmat. Mitä se tekee? Tuu nyt tänne. Sidestep. Selkä. Ei näe mitään tuolta. Oi, mitä se tolleen kääntö? Puukotus. No mitä? Se huijas. Eihän tosta ikarista mitään hyöty. Noni. Tähän mietti. Huhhuh. Ja nyt se tavara. Hei, mutta ollaanko mä niin huonossa hapessa, että mä voi olla? Voidaan käyttää tämä. Ai ne, kato! Nääs täkkää! Oho, en olisi ikinä odottanut. Eli me käytiin sen herpit turha. No, pikku juttu. Ja tänne. Mut se huone on tutkittu ja nyt ne koirat ei spoonaa uudestaan, niin me voin kai hakea taas uuden tota herppipläjäyksen täältä. Tää menee näin. Vai saatana, se tuli uudestaan sieltä! Nyt herra jumala! Kuole! Kuoleks sä? Ei helvetti! Nyt saatana, syöks sä minut?
Ai, ai, ai. Kuinka pitkältä me aloitetaan? Osuuko se automaattiset ne kudit siihen? Menikö se peli juntturaa vai minne se? Okei. Elikkä nyt tässä vaiheessa mun päätettiin, että mä lähtää pelkällä pistoolilla. Aa. Eikö siis tuota pelkällä veitsellä? Mutta eihän tuolla veitsellä tee mitään, jos sä lyöt 9 kertaa tota möföä ja se ei kuole. Aha, täällä oli tämmönen. Joo. No hyvä, tämähän on mun vanha kikka. Nyt saa. No. Kuka tän on suunnitellut? Nyt ei tehdä mitään sattumanvaraa. Nyt mennä ryskäämään. Nyt siellä on heti zombi tuossa rappusten yläpäässä. Lähtää sinne takas. No tolla me ei tehdä nyt mitään. No me saadaan se kyllä mukaan, otetaan se mukaan. Mennäänkö pistooli? Mikä sääni se oli? Tästä tulee. No ne. Missä se on? Onko se täällä se on? Räjähti pää. Monta kutia meni. Väärä nappi. 8 kun siinä meni. Monta siinä meni. Emme huomaa katto ollenkaan. En nyt muista yhtään mitä muut jäi tekemättä täältä. Okei. Okay. Okei, täällähän me kävin tekemään jotain. Joo, Jori, ne on kuteja. Entä koira Pilli? Ase vie inventaariotila, lippaat vie inventaariotila, puukko vie inventaariotila. Joo, elikkä nyt tehdään tämmönen ees taas juoksu. Kerätään kaikki kamat, mitä tässä lähellä on. Vie ne tonne. Jos nyt jostain syystä satutaan kuolemaan, niin niitä ei tarvitse kerätä uudestaan. Paitsi, että tietysti ne voisi jättää. Joo, se on. Siitä me tykkään. Joo, me yritän muistaa se lehtiön kanssa. Laitetaan toi herppi myötä tonne noin, niin jos nyt löytyy jotain muuta, niin noin. Siis onhan tää niinku nykymittapuulla, kun ajattelee tää systeemi, onhan tää niinku keinotekoinen kakka. Siis toi inventaario. Pelissä sinänsä ei oo mitään vikaa. Jos sen miettii sitä, että sulla olisi tavarat, jotka sä saat mukaan, ees kaksi ylimääräistä. Se, että sulla olisi aseslutit ihan omat, ne ei veisi tilaa, niin tää olisi ihan eri peli. Se, että sä voisit valita pistoolin. Pitikö mun tutkia tota jotenkin?
Voihan se nyt avata. Väärä. Mä tutkin Sarana puolelta. Noin. Olisiko nainen ollut helpompi vai? Miksi me sit tuotettiin mies? Ai! Olen nyt pelannut vielä väärällä sitten. Halusiks vai? Ai jää. Oho. Niin nythän me ollaan tavallaan sit siinä tilanteessa, että... No, olisiko se sit ollut vähän liian helppo? Kyllä tää vähän tät puukko juoksuu huuta. Kyllä se sitä huuta. Mulla on yksi slutti sitten enemmän tota... Ja mie en tarvitse ehkä tota avaintakaan. Mie saan kaikki haettua kerralla sieltä koirapaikasta. Mitäs vitsi itse? Mitä? Oho, toi. Jalkoihin. Siis tämäkin, että se, kun menee tonne aseslluttiin, niin se voisi lähteä tästä. Mitä Samppa on siellä tehnyt? Okei. Miten se alkoi pelaa? Mä en muista kyllä. Mä niin Dragoni. Joo, se Final Fantasy ei harmittavasti lähtenyt. Miten se huidot jalkoihin? Tälleen. Ja Huttuselle, hei. Tervetuloa. Nyt... Mien tallentan äkkiä takas. No en mie tiedä. Mie olin niin pihalla siitä pelistä. Tallennus, äkkiä tallennus. Saaks noin muuten splitattua noin esineet? Ei varmaankaan. Mietin vaan, että nyt joka kerta kun mä kuolen ja aloitan täältä, niin mulla on näitä inkripponeita sitten inventaarissa. Katsotaas. Ehkä inventaarissa. Mä oon pelannut tän nuorena poikana läpi pleikka ykkösen. Nyt tää on enemmänkin tällaista turaamista. Ja Iitanka tätä joku kerta on tästä nyt aikaa aloitettiin. Jäi kesken silloin aikoina. Ja nyt muistan minkä takia tää jäi kesken. Joo, mun ominaisuushan on se, että me unohan pelit suunnilleen sitä mukaan, kun me pelaan. Että tää on ihan samanlaista räpeltä. Mites tää nyt? Mulla olisi pitänyt ottaa tää täältä. No, nyt tää on kuitenkin tallessa. Jo peli itessään ei oo mitään vikaa, mutta toi inventaariosysteemi on vähän... Ja noi zombit kestää 9 puukon iskuun. Ehkä vähemmän, jos me huidon akillesjänteisiin, mutta mä vähän luulen. No niin, nyt me ollaan täällä. Nyt me ollaan tutkittu toi huone. Nyt mennään hakemaan se lannotepussi ja ne herpit. Pääsinkö ne tänne? Ja hei, Sifylle kanssa, tervetuloa. Mä aivan kuutamolla. Tässähän oli joku sellainen vaikeustaso juttu alussa. Niin olisiko, mä otin sen keskimmäisen. Olisiko se niinku vaikuttanut tohon niinku jotenkin
tuon puukon tehokkuuteen. Mut en mä muista, että pistoolillakaan olisi niinku puol lipasta mennyt yhteen mörköön. Jotenkin se tuntuu kovalta, että 8 pistoolin kutii yhteen mörköön. Oliks tässä joku juttu? Okei, nyt mä sain taas ton tikarin. Mun ei ehkä kannata ottaa noita ammuksia nyt, kun mä nyt käyn hoitaa sen koiran sieltä. Noniin. Onks mulla herppejä yhtä? Ei oo. Ui. Tänne me kuolin äsken. Tai eka tosta herppi. Tappaakohan se minua tuolla takana? Perse! Hei, mitä? Saatana! Mut me ei kuolla vielä tähän. Nyt mennään hoitelemaan se. Nyt tehdään kikka. Ei meillä mitään hätää vielä tässä. Yes! Noin. Noniin. Nyt me tehdään parit viritykset tässä. Ja sit me otetaan tuo lannotesäkki. Ja me ei tulla tänne paikkaan enää ollenkaan. Jo äsken kuoltiin siis siihen, että me heiluin tuolla. Kävin tän hoitaas. Ja sitten ajattelin, että nyt se koira on kuollut, niin me tuun hakemaan tuon lannotesäkin, niin se saatana spoonas uudestaan sieltä. Oliko tää se huone, missä oli se kylpyhuone, mistä tuli se zombi sieltä? Mut sehän me tapetaan. Mitä täällä oli? Käyä se hoitas. Joo, tää oli helppo. Tääkin on vähän älytön, kun tässä olisi vapaita lyöntäjä vaikka kuinka paljon. Mut jostain syystä tää antaa ton nousta ihan kaikesta rauhassa. Tuolla vielä voi vähän katsella. Vähän puristellaan käsiin nyrkki, että kohta alkaa tapahtua. Kamerakulma, vitsi! Pääseekö tästä niinku eroon jotenkin helpommin? No nyt meillä menee yksi tota. Käyttää tämä. Kamerakulma. Ai! Ei helvetti, että kuoleks me tähän? Kerta mä puukotin sitä. Toihan on vanha taktiikka, mä sain nyt tonon. Sain ton itemin tuolta, minkä mä nyt halusinkin. Nyt ollaan samassa kuin äsken.
Mä oon vähän sitä mieltä, että tuolla puukolla ei tee yhtään mitään. Mennään tonne hakemaan hiilit. Mikäköhän ovissa näistä oli? Tämä. Niin sekin olisi yksi taktiikka, mutta multa on tapana sit juoksennella näihin oviin 100 kertaa ja sit mä kuolen sinne sen jälkeen. Ei perkele! Tänään mitään on ollut käynytkään. Se saatana känkkäs minut sieltä. Oliks mulla nyt niitä herppejä enää? No ei mulla voi herra jumala. No nyt saadaan toi tonne. Nyt tol puukolla ei kyllä tehdä. Nyt lähti. Mulla on ammuksiika. Nyt laitetaan tähän. Tähän ei kyllä saanut mitään aikaa tosta noin. Saimme sen lannotepussin haettua, mutta emme nyt oikeastaan mitään muuta saanut aikaa. Sitten me kannan 2 avainta, mie en tiedä, onks ne niinku... Niin varmaan pitäis nylkyttää, mut niinku... Pitäis vaan juoksennella täällä. Vaan ne laitetaan muuten pistooli. Pistooli takas päälle. Ja tän kulman takana oli se möfö. Vai oliks se tää kulma? Eikö se oli tuolla toista kautta? Sieltä mä en ollu mennyt. Käväs hoitaa se. Täällä oli möfö. Oliko? Ei se täällä. Pääsin tänne, en pääsin. Ja vielä on ihan, ei mulla ole mitään hajua, mitä mun pitäisi tässä pelissä tehdä. Mä vaan juoksentelen tän ympäriinsä. Okei, tämähän tulikin sopiva aika. Pistetään muuten yksi suuhun jo heti, eiks niin? Joo, toi. Et ei ole ehkä ihan tarkoitus kuluttaa tätä määrää, mitä minä näitä kulutan, mut. Tehäs vielä tämmönen. Pystyks mä niinku sytyttää ton? Nyt sieltä kohta tulee. Älä vaan sytytä sitä. Aha, tänne meidän pääsekään. Mä en tietenkään, miksi mä olisin päässyt. Tohon tarvitsee lehtiä. No käyväs hakee lehtiä. Noniin. Mä haluttiinkin, just kartta mä haluttiin. Toivottavasti tää nyt ei jää kesken tää peli. Mä vähän niinku...
Tää tämmönen juoksentelu eestakas, tää ei oo niinku mun vahvimpi, tai itse se juoksentelu on vahva puoli, mutta niinku tää, että mielenkiinto pysyy. Ja muistelisin, että mä aika pitkälle tätä viimeksi pelat pari iltaa, ja sit kun mä olin täällä juoksennellut ympäriinsä pari tuntia, niin vähän loppu sellainen niinku motivaa suuni siinä. No niin. Mitäs mun pitää tehdä? Katsotaan sit nyt. Yes. Nyt saa. No niin, nyt alko tapahtua. Noin. Okei, no nyt katso, tää olikin tää toinen ovi. Se olikin se toinen ovi. Miten tää niinku, välein tuntuu, että nää niinku kontrollit vetää ihan minne sattuu, et. Et välillä tää on tosi niinku hyvä, sit välillä tuntuu, että se niinku ei oo ollenkaan niinku mukana. Varmaan vähän toi kamerakulma vaikuttaa siihen. Kävinkö me ton huoneen jo kokonaan? Joo, se vaikuttaa heti. Tai niinku tässä ei nyt vaikuta. Mutta jos me menisin niillä normaali ohjauksella, niin se kääntyi jotenkin kierro. Jos me hetkeksi päästin irti, niin se kävi pyörimään ympyrää. Mulla ei niinku mitään haju, minne mun pitäis mennä. Menes tie, missä se äskeinen zombi, joka hyökkäs mun kimppuun. Joo, elikkä tässäkö mä juoksen, niin se ei ota, mut äsken taas otti. Ja se ehti, jos päästään irti, no kato joo, nyt päästään irti. Tästä juoksee pitää pohjas, se menee eteenpäin tonne. Mut jos me tossa satun päästään irti, niin sit se ei meekään enää. Niin tää aiheuttaa vähän sen ongelmia tässä, kun se pelaat näin väistä, yhtäkkiä se juokset väärään suuntaan. Sit tässä kohtaa sun kontrollit ihan minne sattuu. Tää. No mutta. Eipä tää nyt hirveä action painotteinen peli kuitenkaan oo, että. Jos noin mun paukut olis vähän tehokkaampi. Eiks täällä pitää tiputtaa muuten joku alas? Tästä niinku reikä. Tossa on reikä, eikö se on? Oh yeah. Noni, nyt saatiin lisää. Lisää. Mut ollaanko me käyty täällä? Ollaan. Joo, ei sit vissi ole saanut. Käydäs katto. Minun nyt ihan varma oltiinko mä täällä huoneessa oltu. Joo, silloin oli timantti kädessä. Sen me muista. Johonkin se piti laittaa. Täällä on möfö. Mut missä kohtaa? No periaatteessa me voidaan mennä tästä ohi, eiks niin? Siellä ei täällä olisi toinen. Oh! Onko se muuten tehokkaampi, jos me ammun lähempään tota?
Nyt olisi hyvä olla se puukko. Joo, niin minä pelkään vaan, että se menee ohi. Kuoliko sä? Tuliko sit verta? On tässä pieni. Et kyllä se niinku on. Tuli sieltä verta. Olis puu. Kato. Sidesteppi. Aika kova. Enää yhtään missä se tuleeko se sieltä. Kuoliko se? Kuoli. Tää niinku, tässä on niinku tämmöset kolme tavalla minne ampuu. Tää ampuu ihan minne sattuu. Toi ampuu johonkin ja toi ampuu sinne päin. Noniin, nyt me saatiin. Ja meillä on vielä paukkuja suunnilleen kahteen zombiin. Ollaanko mä käyty täällä? Ei saatana. Mun pitääkin kokeilla tuota sidesteppiä. Löytyykö meille save-huone? Oh jee, nyt alkaa tapahtua. Mä luulen, että meidän pitää vaihtaa nyt toi vähäksi aikaa aseeksi. Ja me laitetaan tänne muuten tallennus. Ja sit meiltä loppuu kohta tallennusripponit. Niitä löytyy kyllä lisää. Ja Samppa ei muuta kuin killin floorit vaan tulille. Medical storage room. Eikö se ollut äsken, minkä me vetäsin yli, että me ei olla iitu paljon päästy pitemmälle. Eikö me tähän pelattu viimeksikin? Kumpi on parempi, ykkönen vai kakkonen? Nyt mennään puukonka. Nyt mennään sit puukon kanssa. Nyt meillä on niinku, miksi tää makaa tässä? Pitääkö sitä puukottaa? Okei, okay, joo, se on kuollut. Onpa joku muuten saanut pylvään niinku sopivaa kohta. Ja taulun siihen viereen. Mitä täältä niinku tapahtuu? Ne voi nousta ylös. Okei, okay. Okei. Okay. Ja nyt tapahtuu, nyt tapahtuu. Nyt mulla on mitään hätää, on just seivattu ja kaikki niinku hoituu. Eikö mitään muuta kamerakulmaa keksi? Se on rikkinäinen haulikko. Otetaan se. Valokranaatti siellä. Tai tuolla. Oi ja ripponeita löytyi. Jes.
Mitäs nämä muuten nämä bensakanisterit, kun niitä nyt on noin 2. Eli me heitän flashbangin ja sitten tota zombit ei näe minne me meen. Käyväs heittää nuo inkripponit nyt sinne arkkuun. Herääks tää henki? Ei. Mitä raatoja voi polttaa? Millä niitä voi polttaa? Noin. Sen minä muistan, että toi haulikko laitettiin johonkin, missä oli oikea ase. Niin se saat tota haulikon sieltä seinältä. Joku tämmönen. Ai, kato Niinalle. Tervetuloa. Okei, no täältä mä en päästykään pitemmälle. Ja. Tänne mun piti. Ai ai. Mut miksi mä en saa sitä kanisteria mukaan, jos sillä voi polttaa noita? Ei mitään. Kiva, kun oot ollut siellä taustallakin. Se taskumatti. Pitääks mulla olla sellainen mukana? Koitetaan siitu nyt. Mitä siellä höpöttelet siellä? Täältä tää taskumatti. Ja käyvää kokeilees. Lataaks se tosta vai onks se niinku, onks se vaan höpö höpö? Ja toi jää juntturaa toi. Ei varmasti toimi. Sehän toimi. Ai kato, tää on vielä defensiivinen itemi. Pystyykö me nyt polttaa sen makaavan zombin? Ei nää oikeesta. Tää on ihan pelais Crash Bandicoot. Pystyykö me nyt käyttää tän tää? Oje! Aha! Oh yeah. Hei! Fiskille tervetuloa. Saanko me uudestaan sen täyteen vai menikö sinne bensat jo? Joo. Joo, se on vähän ongelma ollut. Sitten. Mullahan on tässä nyt nämä uudet kontrollit ja... Ja niittenkään tää nyt on jotenkin pelattava. Nää kamerakulmat ja 9 lyöntiä zombia puukolla ja on jo jotain hämmentävää tässä on. No niin. Mut nyt se, häviskö se siitä, se zombi? Hävis, okei. Okay. Okay. En mie nyt iitu meidän kuolle tule. Noin. Eikö täältä me tuli? Se palo hyvin. Pääsikö me tästä eteenpäin? No niin, nyt päästä. Muuten tätä ei kattois kukaan. Mulla on vähän semmonen tyyli näistä peleissä, että mie jää jumi ihan helvetin helposti ja menettää mielenkiintoa. Tää on vähän tämmönen striimi, että jeesit sallittu ja osallistutaan peliin ja tämä on pelannut siis joskus ala-asteella, yläasteella läpi. Näitä on ihan kiva pelata. Mutta ei niinku jaksa keskittyä aina. Se, että tuossa noin iltasella tulee koko päivän touhunut kaikkea ja sitten
Ei jaksa aina itse keskittyä joka paikkaan. Tämä en muista, mitä tästä niinku tapahtui, jos me mentiin tosta eteenpäin. Ja se on yksi tyyli kans sitten osallistuva striimi. Saa puhua. Itse en niinku menetä mitään pelistä, joku spoilaa jotain. Sitten mä oon tämän pelannut läpi nuorena, että ei siinä. Tuliko toi ainoastaan, jos mä otin täältä jotain? Niinku esimerkiksi ton. Ehkä mä oteta. Pääsäänkö mä täältä muuten eteenpäin? Ai saatana, taas ollaan. Mut pitäisikö tota vähän kokeilla? Jos ihan vähän. Joo, naisia chatissa. Nörttejä chatissa. Naisia nörttejä. Okei, no en me tota muista kuitenkaan tuolta. Ja tämähän on melko turaamista tää peli, että tuo inventaariotila, mitä on todella vähän, se kannat tavaroita ees takaisin, että vaikka se niinku tykkäisit ja haluaisit pelata tän, niin tässä on niinku niin paljon tätä säätöä ja sähläystä, että mikäs tää ovi oli? Okei, nyt on niitä lintuja. Saanko tästä tehdä jotain? No ei multa ei olla pistoolia nyt edes mukana. Ja se on vähän niinku älytöntä. Itse tykkään räiskiä aina näissä peleissä, niin tää ettei pysty edes paukkuja. Okei, nyt me ollaan täällä alussa. Pääskö näistä nyt minnekään? Hei, toi oli glukossa ja... En oo näitä uusia Resident Evilä ihan vähän vaan kokeilu, että... Ne pitäisi olla kyllä ajossa jossain välissä. Mikäs tää reitti tää oli? Oliko tää nyt tää? Emme tänne kyllä. Niin ja tosta väsyneisyydestä vielä silleen, kun miettii, että kun meille syntyi tossa kuutisen viikkoa sitten kolmas lapsi, niin sen kanssa on mennyt yöt heilutessa ja pyöriessä, että ihan paras fokushan näihin peleihin ei ole aina itsellään. Tykkää kuitenkin pelailla kaiken näköistä, no nyt mä en saada tota. Ai. Mut jos me Iita yhdistän ton, en mä yhdistä. Näinhän se on. Me ei tehty tuolla timantilla vissiin vielä mitään. Niin mulla oli mielikuva. Okei. Sitten. Taas me on aivan hukassa. Päästäisikö me tuolta? Tonne ulos. Mulla ei kyllä aukea nyt mitään reittiä tosta noin. Jotenkin noinhan se menee.
Joo, itellä on ikä tollanen... Täytyykö me tänä vuonna 37 ja... Näitä aika paljon tullut räplättyä ja... Mut jotenkin kun tykkään siitä, että ohjaimen saisi vaan käteen ja alkaa pelaamaan. Mut nykyään alkaa olla niin paljon lukemista näissä peleissä, niin se menee aina sekä pari tuntia siihen, että se lueskelet. Mikä vasemmalla? Pillin kanssa, ei mulla pilli. Pitääkö mä nyt hakee se pilli? Mistäs mä sen haen? Täältähän mä päästän. Näekö mä sen turvahuoneen? Oota. Tuolla on turvahuone ja tuolla on turvahuone. Okei, mennään kattoo se. Mennään kattelee niitä. Ja aika usein näissä striimeissähän monella on tosiaan jo, että ei saa neuvoa. Ja mä tykkään siitä, että jo saa puhetta chattiin ja... Aha. Pääsee osallistumaan, jos joku muistaa, tietää ja osaa, niin mikä siinä? Joo, niin se on. Toinen suunta, tänne vai? Me on nyt ihan kuutamolla. Tänne vasemmalle päin. Toiko ovi? Tää parvekeovi. Ei. Mikä on vasen ovi? Nyt me on ihan kuutamolta. Eikä nyt mentiin väärään ovi. Me ollaan... Nyt on oikea suunta vaan. Mitä me käydään hakee? Koira pilli vai? Joo. No oikein me haetaan koira pilli. Katsotaan karttaa. Tapoiks me näin? Alakertaa. Mä en nyt oikein tiedä, mitä mä täältä teen. Täältä, tänne, toi, sinne. Kaikki ei sovi aina kaikille. Niinhän se menee. Oi vitsi. Niin, kaikille vähän kaikkea ja toisille jotain muuta. Mutta sitten niitä on niitä striimejä, joissa ei neuvota, että niin, niin. Tää on semmonen... Tätähän ei kattois kukaan, jos me pelaan tätä itekseen. Mä juoksentelisin vasen käti seinässä ja... Juoksisin näitä rappusia ylös alas eestaasia. Niin minnes huoneeseen mun nyt piti mennä? Minne mun niinku... Nyt meillä on se pilli. Niin. Se on harmi. Mikäs ovi tää on? Oi saatana. Joo, ei täälläkään varmaan koko ajan tuu neuvoja ja ohjeita. Oi helvetti, missä me on. Onks mun inventaariotila? Oh. Niinku emme viitti sitten lukeekaan sille, että mistä niinku... Mitään läpipeluuta. Että kyllä tästä niinku tulee niitä aha-elämyksiä. Aha. Ai tosta niinku käytetään niitä. Käytä pilli. Mitä paskaa? Mistä se tulee? Huti! Osuitko se? Onko tässä mitään niinku keino? Terpalle hyvää iltaa. Tervetuloa. Ei helvetti!
Oho. Tää on ihan jees. Joo, lakia. Lakia. Siinä oli laki. Oli pahat lakit. En tiedä, mikä siinä oli. Mutta niin kuin sanoin, jokaiselle jotakin. Tää on tän tyylinen ja tätähän ei itse saatanakaan kato, jos minä pelaisin tässä vaan tunnustelisin. Sitä mukaan, kun minä näen niitä, niin minä unohan jo. Joo, mun ääntä kannattaa kuulla. Nyt me voin mennä kyllä suoraan sinne. Minä vaan muistan. Teikö täällähän me ollaan? Kyllä minä muistan. Koira pilli. Mutta se koira tappoi minut tosi nopeasti. Ai ai ai. Jätät kokoukset menemättä. Se oli tästä ylös ja ulos. Mitäs vehkeet mulla on muuten? Pitäisikö mun ottaa pisla? Niin kuin puukolla myös hoidetaan. Vapaata. Se on ihan hyvä, jos tuntee olossa, että saa tehdä vapaasti sitä, mitä haluaa. Arvostan kyllä. Itellään päivät menee aika lailla perhe-elämässä ja aamulla vähän striimailen muita pelejä. Nyt illalla on ajatellut, että aloittelis vähän kans muita pelejä. Nyt tapetaan se koira. Ei, nyt kato, känkätään se koira tosta. Jahu. Noni. Päistä, sidestep. Joo, niin pitäis kesyttää mun... Mieno... Hähä, perseelle. Hähä. Yes. Näin. Joo, luutataan se nyt. Otettiin eka tosta toi. Pitääks tää tutki? Onks tää joku semmonen? Vähän tutkitaan sitä. Se ei aistinnu meikäläistä voimakkaammaksi. Eiks tässä on niinku mitä? Tää on muuten joku avaimenpää, eiks on? No niin, pitäis täällä on. Vieläks sit pitää tutkia? Just tämmöstä! Toki, mä kaksi kertaa painoin sitä. Oh shit! Ilma. Rumia. Helvetti. Mikäs mun energiatilanne? Eihän me tähän vielä kuole. Seuraava saatan kuollakin jo. Väärä nappi. Osaat se ottaa. Huh. Joo. Oliks Terpa ikinä pelaa Resident Evil? No niin, nyt ollaan taas kunnossa. Ja siitä osuma. Sidestepit. Kuti. Yes. Ja tappi. Joo, tää on ihan
Mehän on tämän joskus pelannut läpi sen ykkösen. Ja sitä on pelattu todella kauan. Hei, tämähän ollaan täällä parvekkeella, eiks olla? Olla. Ja koirapilli ei tarvita enää. Noin. Me emme muista enää, missä se ansahuone oli. Oliko se jossain täällä? Ootas nyt. Niin täällä vasemmalla puolella. Mietin vaan. Mennään menty täällä. Eka ove. Aini korvaa mätäneet kisko. Niin oli Isämaan toivot. Me löysin yhdessä vaiheessa ton Isämaan toivot DVD-kokoelman tosta kirpputorjolta. Taisi olla 5 €. Onks meidän mukaan ollut täällä? Mitkä helvetin portaat ylös? Hei, ammuksi. Nyt me ollaan kyllä jossain ihan väärässä paikkaa. Ja Jannelle, hei, tervetuloa pitkästä aikaa. Siitä onkin aikaa, joo, että meikäläinen on... Viimeksi iltasella striimailu. Missä me ollaan? Täältä. Takan on portaat. Täällä on portaat. Joo, mä tykkään enemmän kans kylmästä, mutta näin, mehän ollaan nyt oikeassa paikassa. Täälläkö se oli? Emme on nyt ihan kuutamolla tässä peli. Nyt me juoksen tälleen tää toinen ovi. Vai helvetti. Mulla ei pienintäkään haju, missä se oli. Niinku tätä just nyt on. Mulla ei jää minkäänlaista muistikuvaa tässä pelissä. Tää on niinku jotenkin samaa huttu. Täälläkö se on? Aha, karku. Niin. Voikohan tässä munata? Pitääks mun käyttää tää niinku? Okei. Tosta noin. Okei, elikkä mun pitää repässä toi tosta. Ai! Ai ai ai, Iita. Mitäs me nyt tehdään? Muistat ihan oikein, pelattiin tätä kyllä. Käytetään serppi nyt noin. Nyt saadaan toi. Okei. Ja nyt kohta laitetaan se ilmeisesti takas. Mm-hmm.
kova. Tää on ollut silloin pienempänä jo aika hurja peli. Päästäänkö täältä eteenpäin? Missäs meillä on se turvahuone nyt? Nyt mulla on uut. Nyt voitais tallentaa. Iitahan toimii mun karttana lähestulkoon joka pelissä, niin silleen tää toimii. Iitu ei tykkää zombipeleistä, minua ei taas haittaa zombipelit. Niin mie pelailen täällä, Iitu toimii karttana. Joo, Iita tykkää kans siitä kohdasta. Minne sä hävis se yksi jantteri? Eiks tässä ollut äsken zombi? Onks se? Ei vitti, mähän kuollaan tähän. Minnes meidän pitää päästä? Teekö mä täältä päästä? Täältä lintupaikasta ulos. Rauhallisesti käveltiin. Niin tästä pelissä ei mitään muuta vikaa, kun tää on tämmönen... Niinku kokeile, erehdy, taskut täynnä romu, väärä tavara. Okei, nyt me ollaan aika lähellä. Aha, mikä sä ja täällä? No karkuu! Joo, me on pelannut silloin nuorempana sillä tytöllä tän läpi. Tästä toi tosta mukaan kans. Ja nyt etitään se... ...seivihuone, josta... Emme muista yhtä tällä äijällä. Ai muistit väärin, ei olekaan bisneksiä. Tunnin päästä. Selvä. Katso, sidesteppi. Mitäs tää nyt tekee? Onks tää vähän luikas tää lattia? On kyllä hyvä. Kato, pääsee vielä rappusista alas. Tää on uusi taktiikka. Ne zombit osu. Yritetään jo muistaa. Missä meillä oli turvahuone? Tonne on tuotmisen osaan mennä. Mutta tuolla on todennäköisesti uusia zombeja. No mehän mennään sieltä. Mennään sieltä. Täältä näin. Mie en muista. Tänkin olisi hyvä saada toi muisti, ettei nyt kuolis. Kuolis koko ajan tää. Otinkohan me tän, En näköjään ottanut sitä tälläkään kertaa. Vähän saan paha sanoa, että jos tykkää kaikista, antaa kaikkien olla just semmoisen kuin on, mutta ei kannata jotain, missä kaikki on sellaisia niin kuin on, niin se on vähän niin kuin, ei nyt, en tiedä. Paha sano. Ja tuoltahan mä pääsen, ellei täällä on nyt jotain super zombeja, niin mehän pääsen täältä. Mm.
muutama. En muutu, valitettavasti. Tää on immuuni. Nyt ollaan täällä paskahuussissa kusessa. Voit, vedettiin vähän tuota orekaanoa ja homma toimii. Mä luulen, että mien pääs tosta läpi. Eikä pysäy. Tää menee näin. Me mennään toista kautta. Mennäänkin täältä kautta. Okei. Okei, okei. Nääks mä niitä, missä ne menee? Jos tästä vähän kurkkaa. Okei, sieltä tulee yksi. No toihan me tapetaan. Me yksi tapetaan. Puti. Tää on hidas. Tää on helppo. Noi kamerakulma, no niin. Jes, ja nyt vähän. Okei, sieltä rutisee toinen heti perään. Missä se on? Oho, monta niitä on. Oi, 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 oi. Siellä syvällisiä puhutaan ympäri pyöreitä kaiken näköistä. Tuolla ei ole kenkiä. Saanko me sen tapettaa? Onks mun niinku tarkoitus juosta tästä jotenkin läpi? Kato. Nää on hitaita. Voisi sanoa, saako me resetettu ton tilan jotenkin tai jotain? Ei niinku... Noitten kahdenkaan pysty tossa tappelemaan. Noha, mennään. Joo, se koira onkin tossa suoraan. Me ei niinku mitään apuja. Hei. Menis se pistooli, mut ei oo pistoola. Me yritetään just päästä sinne turvahuoneeseen. Hei, mitä nää on stäkänne? Noniin. Ei ne automaattisesti stäkkä, nyt ne... Okei, okay, okei. Okay. Tota lyvää selkä. Puti. Tai yksi kerrallaan. Voi hemmi. Ui, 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 ui. Hemmet. Kuules tänne. Tää on helppo. Nää on paljon helpompi mefejä kuin ne. Tää kamerakulma tekee vähän tästä. Ihan varma missä kohtaa pitäisi olla. Kuole. Nyt tää hanuri sitä. Kuoliks sä? Helvetti. Kuoli. Valkoisia pisteitä taivaalla. Aamulla. Utip. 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 Utip.
Helvetti. Ei niinku... Niin jotain tässä niinku sähläämisestä nyt on. Yes. Mulla on vaikea hahmottaa, mikä tää niinku etäisyys on tässä. Ui joo, hemmetti. No niin, selkää pari kertaa. Yes. Kuoliks se? Kuoli. Uhu. No niin, se hoidetti. Oliks niitä vielä lisää? Nyt tosta tonne. Ei tonne, vaan tänne. Ei mitään. Minä arvostan kaikkien mielipiteitä. Ja ei siinä, jos on sitä mieltä. Peräräskö tää, mutta tää ei tää herää henki. Tää on tapettu. Saatiin seivattu. Yes. Mutta aika syviä ajatuksia on kyllä. Mitä helvetti, tänään on tullut vaikka mitä tavaraa lisää? On spreitä ja on kuteja ja... Kukas nää on tänne tuonut? Timanki tänne. Tekeekö täällä avain? Tää oli nyt se joka... Kodin avaan. Täällä ei varmaan tee mitään. Joo, näköjään. No nyt ne stäkkää, hyvä. No nyt mä vaihan kyllä ton puukon helvetti. Mitä mulla on pateja niin perkeleesti? Nyt laitetaan nääkin tonne. Mä en tiedä, luotanko mä oikein mihinkään. Mä luotan johonkin. Johonkin kai mä luotan. Mut näin äkkiseltä en kyllä tässä pelin tiimelyksellä osaa niinku sanoa, että mihin mä nyt suoranaisesti sitten luottelen. Oho. Väärä nappi. Tonne. Ja muisti. Tai etteikö mä tuolla näin pitkällä viimeksi? Ei taidettu olla. Mie muista nimittäin tota kohtaa tossa noin. No tää voisi olla aika semmonen niinku kohta, mihin me oltais lopetettu viimeksi. Siitä on varmaan vuosi, kaksi vuotta. Mulla on pistooli. Me ollaan varmaan kato kuoltu. Me on etsinyt tätä seippihuonetta ja me ollaan kuoltu. Sitten... Mitä Iitu noin suunnilleen pitäisi tehdä? Proteiini. Käyväks mä tossa, toi harmaa huone. Käyväks kattoo se? Joo. Mennään sit suoraan tosta noin. Meillä on nyt sellainen 60 kutia ainakin. Oliks tää niinku... Oho, mitä mie paineeko tänne? Tää on niinku armori, eikö se on? Nyt on kaikkea, missä käy armori. Mut en muista, missä kävi armori. Okei. Okay. Olisiko niin simppeli, että mä tästä pyörittelen vähän tätä ja... No okei, okay, se kyllä kertoi jo, että se on niinku...
Mutta ei siitä mitään tullut. Minäs mennä? Oliko siellä harmaita ovia? Mien taas, minä muistan. Ja mitä jos siellä viunaa on juotavaksi, niin sitähän kannattaa sitten juo. Tässä oli muuten kulman takana se möfö. No ei, sitä etanolia sitten ei välttämättä kannata juoda. Ei kai siitä saa mitään muuta kuin mahan kipeäksi. Meidän on ammattimies, mien tiedä noita. Eikö tässä ollut joku pusle? Oliko nyt, että se oli nuorimmasta vanhimpaa? Mut lensikö noin? Joo, ei kai se kuolemaks oo. Paha sanoa. Mikä näistä nyt on niinku? Mikä näistä on nuori? Oi herranjumala. Toi on ainakin kuollut pappa. Toi on joku poika. Näitä siis voi katsoa vai? Siis niitäkö näkyy? Ja oletusarvoisesti tietenkin Jessiä pitää painaa. Pitääkö mun nyt nämä kaikki lukea? Luetaan sitten. Onko tämä sama? Niin siis, vähän muistelenkin sen. Käykö siellä joku vähän niinku nyt ylimääräisellä kierroksella, kun kai kukaan on puhunut mistään mitä. En mä tiedä. Mutta tää ei oo sama pusle kuin silloin. Se oli nuorimmasta vanhempaa. Sen mä muistan. Ilmeet kertoo paljon. Joo, okei. Okay. En nyt tiedä, kenen ilmeistä nyt puhutaan. Ilmeiset mun ilmeet. Mutta. Mulle ei kyllä aukee tää pustele, onks näissä joku eri teksti? Sage Valley Necklace. Oi herrajuna. Kyllä näissä vähän on jotain eri. Meillä on kyllä tää muistissa, että me tosta arvailen jonkun. Minusta nää niinku, täällä on yksi tämmönen, yksi tollaan punainen ja yksi tommonen. Sitten täällä on sama toi ja toi. Että noit on kaksi molempia kuvia. Minä olen konkreettinen esimerkki. Nyt en oo kyllä ihan varma. Voin ollakin. Okei, täällähän on muuten joku. Light ja 3 spirittiä. Jaa, okei. Okay. Mulla menee vähän puolet ohi noista, mitä siellä tapahtuu. Tuo valoa tänne sitten.
Ai mun tärkeästä persoonasta. Miten täällä tapahtuu? Mä on nyt vähän niinku vähän kuutamolla. Mutta siis mitä? Pistol of Woman Wearing President Necklace. Ai kato. Tossa on toi. Ei kyllä. Joo, ei paineta. Okei, tässä niinku oli noin, mitä näillä on nyt. Siis oliks näissä jotain, ootappas. Oliks näissä kuvissa joku väri? Ei. Tämä on yellow stained glass, ei. Mä en ole nyt ihan varma, mitä siellä tapahtuu. Mä kuka on kenenkään päällekään, nyt en tiedä. Tota Iita, mitäs nyt paineta? Painas yhtä. Niin mitä meidän näistä Iitu paino? Tossa näkyy, että oranssi käsi, violetti Niklase ja vihreä kruunu, mut mien saa näistä kyllä mitään irti näistä. Näet niinku. Mitä Iitu haluaa, että paineta? Painetaanko tätä? Kokeilemaanhan se selviää. Okei, me saadaan ilmeisesti painaa näitä. Ja sitten sitä viimeistä. Kokeillaan vielä paina. Noni. Oliko se nyt oranssi braceletti? Noin. Ja neklase oli violetti. Deep reddi. Onko se sama? Toi on varmaan violetti. Ja toi on vihreä. Mä koitan kohta jouvuista. No tää ei oo kyllä oikein värinen. Eiku vaihtaako, mitäs tää nyt niinku. Joo Niina, saa vähän päteä. Ei haittaa, joo kato täältä lyö valoa päälle. Noin. Ja tääkin puoli muuttuu, eiks muuttu? Joo, okei. Ja nyt kun tätä painaa, ei haittaa. Saat anteeksi. Nyt se on violetti. Ja nyt tää oli, eiks tää oranssi? Oh. Ja nyt painetaan tätä. Oho, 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 oho. Ja maski. Death maski. Kyllä siinä oli apuja. Kyllä siinä oli hyvät avut. Minnes tää vie meitä? Tää vie sinne, mitä me ollaan pyöritetty tossa. Pitäisikö mä enkä. Minne hauta?
Ja siellä tapahtuu jotain hävyttömyyksiä. No ei se mitään. Me luotan Iita. Iita tietää mitä pitää tehdä. Tänne hauta. No ei se mitään. Minne? Missä me ollaan? Okei, niin tänne. Näihin johonkin. Onkaan sillä väliin. Näyttää ihan, että se osuisi tohon. No, minä uskon, että kaikki on ihan ok kuitenkin. Ja tuolla on kaksi päätä vaan, minne me saan sen. Ai niin, jotenkin minä olen tottunut, että voisi lyödä sen suoraan tuosta päähän. Okei, tohon ei me. Entäs tohon? Okei, tohon ei me. En ollut tarpeeksi vissiin lähellä. Meneekö tähän? Ei me. On tää aika kryptinen peli niinku. Mitäs? Tippuuko se alas sieltä? Sieltä yksi ketju lähti irti. Saanko me siitä kiinni? Joko tästä tulee monta semmoista juttua, mitä niinku en muista. En niinku millään se, että olisi ollut. No ilman kos. Mennäs täältä sitten. Mut sitten tää on ihan hauska, ihan hyvä. Saatiinko me nyt mitä auki? Noihin punaisiin ei olla päästy, mut tuliks nyt tonne noit harmaat? Joskus me on kokeillut se Dino, mutta me en muista mitä siinä. Semmonen peli oli aikoinaan, mitä me tykkäsin. Mulla on rikkinäinen haulikko siellä arkussa. Sitä me en tiedä, me en oo nähnyt koko haulikkohuonetta. Kun Parasite Eve, onko kellekään tuttu? Sitä tykkäsin pelata, me en tainnut sitäkään ikinä pelata läpi asti. Tänne me ei olla kans päästä. You. Chris Redfield, Alpha Team. We're here to rescue you. Richard. Joo, oli kyllä kova peli. What the hell happened to you? Siitä saisi tulla jonkinnäköinen uusi. Chris, this place. Voi olla, että niin sanottu mun säilytystaktiikka. Everywhere. Ei ollut ehkä aina paras mahdollinen. Don't talk. He seems to have been bitten by a poisonous snake, but the size of the bite mark is huge. Tää on perheystävällinen. Tää porukka on niin ystävällinen. Se on saattaa jää. Mut mulla pitäisi olla kyllä K18kin siellä, että sinänsä ei mitään. Ja taitaa olla automaattisia täkejä. Se riippuu vähän perheestä tietysti. Mun piti johonkin nyt lähteä. No, semmoista sattuu. Elikkä, missäs me nyt oon? Onko se tuolla huoneessa nyt sitten?
No en mä tiedä edes missä mä oon. Täällä. Ja se on tonne alas. Okei. Ja mä pääsen sinne kakkoskerroksesta. Joo, eli täältä. Katsotaan, löydäks me sen. No mä oon ihmetellytkin, minkä takia siitä ei oo tullu niinku peliin, mut jos siellä on ihan selvät sävelet, ettei tuu, niin selittää monta juttua. Mä tykkäsin jopa siitä pelimekaniikasta, se oli niin, jotenkin tosi kiva. Ei tartti siitä sitä peliä tulla, mut samanlaisella mekaniikalla voisi tulla. Se oli toinen huone, eks ollu, ja sieltä alas ja... Se on kyllä valitettavaa, jos se tommoseen niinku kaatu sitten. Mutta niin, hän olisi vielä pleikkarilla, jos sitä alkaisi ryskäämään. Mikä ääni tää on? Tosta alas, rappuset alas, niin meidän pitäis olla siellä. Okei, sieltä tultiin päälle. Eikö me polttanut on? Eikö, mutta mehän kuolin sen jälkeen. Joo. Kato, tossa on toi lääkehylly. Noniin. Voitais laittaa... Onks multa noita rippuneita vielä? Onks tässä joku järjestys tässä? Tää ei nyt tota... näytä hirveän hyvältä. Vastahan meni 3 sain lisää. Mistäköhän huoneesta meni löysi? Perse. Voi ihan saaketti. No ei se mitään. No nyt mennään takaisin. Mennäänkö samaan reittiin? Pääseekö mä samaan reittiin takaisin? Rappuset ylös. Tappaa sen zombin sieltä. Tää hyökkää meidän kimppuun tästä. Ei haittaa. Täältä mennään. Missä se vaeltaa? Täällä. Ladataan. Noin. Aha. Sieltä nousi yksi lisää. Se onkin joku nopea pois sieltä. Mites se oli? Mites nää niinku... Tää ehkä vähän kans tässä, että jos täällä olisi näitä peruszombeja, niin ihan jee. Nyt jostain syystä täällä on niinku tällaisia saatanan nopeita zombeja. Oliko se itu täällä sitten? Tää ovi. Joo. Me on tänään ollut monta kertaa tullut siellä tikarilla. Oliko se tää ovi? Lähitikarilla, niin ei kuole siihen. Joo, kaikki ei nouse ja... Hope this is what you wanted. Thank you.
I'm gonna give you a shot now, Richard. Hang in there. Here. Take it. Mikäs mä saatiin? Radio. Take care of yourself. Totta kai mä... No ei se kyllä näytä, Richard. Että me pelastettiin se. He's okay. He's just unconscious. Rebecca, it's not safe here. Let's get Richard to a safer place. Right. Miten tää ei ole niinku turvallinen paikka? Richard's doing well, Chris. He should recover soon. Good. Richard needs you now. Onks mulla nyt niinku apuvoimat tää? We'll come after you. Rebecca, you okay with a gun? Yes. All right. I'm gonna continue my investigation. Be careful. Okay. Rakkaustarina? Oliko tuolla inkrippuneita? Vois katsoa. Joku muuten juost. Saatana! Ei muuten ollutkaan. Onks näissä turvahuoneissa eri tavarat? Ammu siitä päähän. Vanha karttakikka. Onks toi oranssi vai onks se jo punaisella? Ei taita olla danger. Päästäis minut sisälle. Katsotaas vähän nyt tavaraa. This room is equipped with all sorts of medical supplies. I could pretty much treat any wound. Want me to treat your wound? No ne. Yes. Yeah, would you? No ne, olisiko sillä vaikka tota kirjoituskoneeseen nauha? Thanks. Somebody sure knows how to get a deal. Most of the medical supplies here are from Umbrella. Umbrella? Don't you know? They're only the biggest taxpayers around here. Meidän pitäisi löytää nyt se right here. Homegrown in Raccoon City. But there's not much left, so take care of yourself. Olisiko tänne livahtanut yksi semmonen? Ei. Oi jumalauta. Mutta... Mä löysin sen haulikon silloin tästä jostain, eiks niin? Ja silloin oli niitä ripponeita kans. Jossain niitä on kolme. Se on varmaan täältä. Kumpi huone näyttää todennäköisemmältä? Tää. Joo, ei mitään Niina. Mene vaan nukkumaan ja kiva, kun oot ollut täällä mukana. Ja huomennahan meidän striimaa ei kerkiä millään. Mutta keskiviikkona. Potsia. Ja keskiviikkoisin illalla myös tätä. On lentänyt. Säkki täällä. Voi perkele. Missä mä menen? Joo, hyvää yötä. Täällä me ei olla taidettu käy. Okei. Päässäänkö me ottaa tosta pari herppiä? Okei, ehkä ei me oteta niitä. Mennään muualle. Nyt meillä on se lanta. Okei, no sit mä käyn ottaa ne. Vai myrkkyks se oli?
Meidän huomaan kattoa, että mikä on, mikä se on. Mennään sottaan. Ei toi meidän kimppu hyökkää tuolta. Kyllä se näyttää, että se... Perkele. Mutta ehkä ei sitä ole tarkoitus ottaa. Otettiin, saihan se siitä. Ja Pumaksille tervetuloa. Minkä me otin? Onko siellä vielä yksi vai? Oi saatana! Okei, okay. Ei mennäkään lähempää. Meillä olisi lopetusaika tuossa 9 maissa, mutta nyt taitaa olla semmonen ongelma, että meillä ei tota... tallennustötterö. Me ei päästä tallentamaan. Tämä on ihan väärässä muuten paikka. Ihan väärää mestaa menossa. Katsotaas mitä täällä. Tuskin täällä mitään on. Ja pistooli. Aha. No tule sieltä ulos. Mulla oli se granu. Joo, siis tää pelihän olisi loistava, jos tää inventaariotila olisi aavistuksen isompi ja noita tallennuspisteitä olisi vähän enemmän. Ja tässä on tekstiä niin hemmetistä taas. Okei, no täällä ei tehnytkään enempää. Ja tosta pääsee alkuun. Mulla se, save-paikka olisi nyt ehkä se tärkeämpi. 9 maissa oli vähän tarkoitus alkaa haulikkohuone. Okei, mennään haulikkohuone tänne vain. Sitten keskiviikkona jatkuu taas kuuelta tämä. Ei tänne vain. Siellä oli sellainen nopea möfö. Mennäänkin tän. Joo, tästä tulee... Onkohan mulla muuten... ladataas tuolla. Ja Iitahan tuolla on niinku karttana, miehen muista. Meniks me ohi jo taas vai? Mistä me meen ohi? Me niinku... Tämä vaan. No täällä ollaan nyt tää. Katotaas nyt tosta ja täällä. Ja miekään en muista, mitäs mä nuuten olla. Joo, eihän se oliska.
Mutta tässä on Jack nyt vaihdettu kontrollit sellaisiin niinku nykyaikaisiin kontrolleihin, että tässä ei ole niitä tankkikontrolleja, että pitää pyöriä ja ympyrää ja että nämä on sille hyvät, mutta kontrollit vaihtuu heti kun kuvakulma vaihtuu, niin kontrollit vaihtuu. Kato, sieltä on joku yrittää ikkunasta tulla. Mennään siihen lähelle. Mennäänkö me nyt tonne? Tänne. Ai tässä on ovi. Joo, tossa. Tässä on tarttunut noin 9 lyöntiä puukolla noihin zombeihin, että se tankkikontrollisysteemi, se ei ehkä mun mielestä ollut enää niin hauska. Täältä löytyy taas tommonen. Täältä löytyy haulikko. Tehänpäs nyt, oliks täällä nyt näitä ripponeita? Yes. Ja tätä huonetta me äsken oltu käyty. Joo, saa spoilata. Tuli, koira on tullut ikkuna. On tullut jo ikkunasta läpi ja ollaan hoidettu. Ja tää pumaksi on sitten YouTubeen tulee. Ja mähän päästään muuten tästä kohtiinsa tallennukseen. Ja käyn ees takaisin vetään. Yksi isot zombit ja... Are you okay? Want me to ai niin joo, 4 porukka tuli zombejakin ikkunasta ja... Noniin. Eli mitäs me heitetään tänne? Tällä ei tehdä mitään. Pitäisikö me se... Laitetaan nyt muistia ja vähän tutkaile, mitä tossa voisi tapahtua ja sit jatketaan ensi kerralla. Miten elikkä tässä nyt tarkoitin, kuvakulma kun vaihtuu. Tää on se keskimmäinen, mikä tässä uudessa on. Elikkä mä painan alaspäin koko ajan, niin nyt menee alaspäin. Nyt tässä kun mä painan alaspäin, otan pois ja painan alaspäin, niin se mennään tänne alaspäin. Et tässä on, sitten kun sä taistelet tälle ees takas näissä, niin sit se menee ihan miten sattuu. Näin. Nyt tässä voi ajatella sen 10 minuuttia vähän kattella. Juoksennellaan tuolla ja ihmetellä, että tuossa 9:ltä lupailin lopetella, että me saa tai saadaan toi vauvan vaihto vahtivuoro vaihettuun. Tosiaan huomenna en ehdi striimailla ja sitten keskiviikkona aamusta hotsia ja iltasella kuuemmaissa tätä. Pitääkö hakea se haulikko nyt? Ei me sitä haeta. Mä vähän tutkitaan tuolta. Käydä kokeilees muutama ovi. Tässä on kans... Kuoli noin helposti. No onneksi. Ja tää pumaksi tulee sitten, mulla on tallennus täällä, niin tää tulee YouTubeen. Vähän sen. Ai mit! Kartta. Sidestep. Oi mä! Kamerakulma. Paljon meillä on vielä? Ei oo hätää vielä. Ei
No niin. Kato, se alkoi oikeesti syömään meikäläistä. Otetaas vielä tosta no. Mutta tosta toi niinku heikkous nyt tuli, että me juoksin pari kertaa lähin samaa suuntaan, minne se niinku, minne oli juoksemasta, kamerakulma vaihtui, niin sit se meni vähän tolleen. Taas tosta vielä. Katsotaan nopeasti vielä vähän, mitä siellä tulee eestä. Meitä voitko? You are dead. Mutta on tää vaikeampi ja erilaisempi kuin se pleikkapeli, mitä me silloin ykkösellä pelasin. Toki me pelasin tota tyttöä siinä. Että. Ja Iitahan sanoikin, että tää on erilainen. Ja tää, että sulla on seivissä tää inkripponi juttu, sit se joutuu laittaa sen aina pois vielä uudestaan ja takaisin ja uudestaan. Siellä on Pumaksille sitten tota striimin puolessa välissä on vähän niinku hämmentävää juttua. Älä sitä ihmettele. Uskalta, eihän tässä ole mitään. Vitsi, kun pääsis täältä pelaamaan jossa oikeesti pimeässä paikassa. Mulla on täällä valot päällä, mulla on vähän musiikki. On äänet on, peliäänet on kovalla, mutta vähän musiikki, että me pystyn keskittyy. Ja en tässä on niinku mitä. Hitaita mörköjähän noja. Tässä keskihuoneessahan ei ollut möfö. Ikinä, jos me oikein muistan. Niin ei, me ei olla katsottu edes tuota keskiove. Näkyykö tässä joku animaatio siinä? Jaa, se vilasee nopeasti. Mehän ei otettu tätä herkkoa. Näkyykö tässä joku? Ai ne tulee tänne sisälle vai? Ei muuten tullut pleikkarilla. Ykkösellä siis silloin. Tässä oli ketjut silloin ykkösen. Tai eikä ollut. Tää oli ihan... Minne me menin? Se ei auennu vai vetikö se sen kiinni? Mä menin väärä ove. Mun on pakko katsoa miten... Tästähän me tultiin. Mut jos siellä on vaan kaksi koiraa, niin mitä sit? Siis kun mä olin ihan varma, että se vetää sen automaattiset kiinni. Mä olin siis näyttää teille, että sieltä tulee se koira. Ja sit se tota vetäsee sen oven kiinni, että se vaan jää tohon oven väliin, mut se tulikin sisälle. En mä tänne haluta. Tosiaan ollaan just lopettelees ja mietin, että pitäisikö mun pitää käydä kokeilee tuolta vielä. Käydä katsoa toi yksi ovi. Yksi ovi tuolta. Ja tässähän pitää painaa tähtäysnappulaa ennen kuin tää ampuu, niin sekin on vähän semmonen. Oliko se tää ovi? Täällä oli äsken ne kaverit, eiks ollu? Mie en päässyt tutkimaan tätä huonetta kokonaan.
Joo. Tää on vaan tiedustelu, ei tässä mitään enää ihmeempää kattella. Okei, tänne mä päästäis siis nyt. Joku kävelee tuossa vasemmalla puolella. Ehkä mä ammutan sen. Otaks mie vahinkoa tosta? Otanhan mie. Jos mä olisin mennyt kauemmas ja ampun sitä, niin sitten en olisi ottava. Okei, ammuksi, hyvä tietää. Onks täällä nyt otettu kaikki? Täällä on, on vissiin jotain vielä. Okei, sit tehäs tämmönen. Okei. Mut mä muistan, että luotan siihen, että sieltä teet tän. Mä olin pikkasen väärässä kohtaa, niin mä en saanut sytytettyä tuota. Jos mä nyt olisin täällä touhottannut. Niin mä olisin antanut olla. Nyt on koko ajan väärä nappi. Jäs, mistä me nyt oikein tulin? Tietenkin työnsin sitä ilmeisesti väärää suuntaa. Aha, okei, okei, okei. Kontrollit. Tulikohan mun aseeseen lisää tehoja jostain? Meniköhän se ohi? Kuoliks se? Verilammikko näkyy, hyvä. Lataus. Tää taisi olla tää mesta sitten tässä. Tullaan täällä. Tosta ei päästy eteenpäin. Mutta joo, hei. Mä alan tässä lopettelee ja... Tämähän me nyt hoidetaan tästä vielä. Oho! Oh yeah! Mutta joo, tosiaan. Me kiitän seurasta. Me jatketaan keskiviikkoon Resident Evilin 6 maissa ja... Ei mitään, mä kiittelen.